Huomenta. Onpas täällä aurinkoinen päivä heti aamusta. Pikku vlogia tässä ennen töitä mennä. Nokka vähän tukossa pittu. Tuosko se joku siitepöly kukki? Nyt kun on käyttänyt niitä allergialiäkkeitä, niin on raahattunut, mutta vähän tuo allergia, mutta vähän näyttää niinku tuhas joku saatana. Siellähän on ruvennut viheritämään ihan niinku kunnolla. Sieltä se vaan kesää tuli jo. Kesää ja kärpäset ja tuota... Eilenhän minä laitan tosi hiian tuossa kalastusjakson ja eilen oli 35-vuotis syntymäpäivä mulla. Että tässähän ollaan 35 vuotta jo. Niin vanahoja jo, että ei kelepo ennen kuin minkin rehus. Mutta ei se mitään. Täällä sitä vaan porskutella ja tota. Siinä on tosiaan niin kuhakki alkanut jonkun verran aktivoitumaan. Nyt se kun lämmintä piti, niin se samantien aktivoitu tuossa jo tuota. Aktivoitu ja kylmä ilma piti vähän sitä niinku pikkusen aikaa tuossa suun kiinni osittain, mutta nyt se on taas aktivoitunut. Penne minä olen siitä nyt tänne. Siitä on jonkunlainen rillaspistekki. Siinä voi rillata ja tuolla pöntössä on puita. Puita ja siellä on vene ja laituri on tässä nyt ja sekin piti parsia tuossa umpeen, kun oli irronnut tuota laiturin, niin korjata ja juhannuskokko on siirtynyt tuonne. Tuonne ja tuohan se oli koko systeemi tuo, missä nyt nuo risut on, niin tuo alue, niin sehän on veenpeitossa. Siinä kun niitä kuhia alkoi ensimmäisiä suomua, niin tuohan oli ihan veenpeitossa, että tuosta ihan niinku tuon takkoon. Tavallaan tuon pieltä sai silloin kuhia kanssa, että aika yllöllähän se vesi oli. Moottori pitää tosiaan autotallista sitten ottaa joku päivä ja laittaa tuohon ja siihen vaihan ne peräöljyt ja moottoröljyt ja kevät huolun. No siitäkin olisi voinut videon kyllä periaatteessa tehdä, mutta eipä tullut tehtyä. Mutta vittu, ihanpa samaa. Ja tuota, tosiaan kun nykypäivänä niin vastuullinen kalastus, kun on puhe aina vastuullinen ja CR-kalastus ja mitä näitä vittu onkaan, niin täytyy sanoa, että niinku se CR-kalastus, niin itsehän minä kutun, että minä olen valikova. Ja kun minä otan kalan tästä, minä en ota. Se on ihan, mutta se on osittain se CR-kalastus, niin se on mennyt ihan jeesustelus. Lukko tulla netissä kaikkein noita juttuja, palostajia ja ryhmiä, niin on se ihan jeesustelua välillä, että kalat on perkeneet, että jossain niin pumpulissa. Sitten puhutaan niin ihan laajomaisesti, ruvetaan jo puhumaan, näkyy kun porukka puhuu, ketkä sitä harrastaa niin vittu vaahtosuussa, niin vaahtosuussa niin omistautunut sille, niin puhutaan niin kuin se olisi niin kuin laajomainen juttu. Se on semmoinen homma, se asiahan mennöö näin, että jos minä tuosta otan kalaa, niin minä voin vettää sitä pampulaa piähän. Tai sitten minä voin sen laskea takaisin. Tai minä voin nakata sen tuonne lepikkoon. Ehkä siinä ei ole kellään mitään sanomista, koska ei mikään. Niin kauan kuin lain puitteissa, mikään laki ei kiellä tekemästä niin. Että osittain siitä on tullut niin uskonnonomainen juttu. Juttu, että sitä niin paasattaa ja näin. Niin. Minähän en paasso kielellä. Mulla on ihan vitun samaa, mitä kukki kalallensa tekee. Tuon kekko on vaikka persereikkä. Niin tuota, minä ymmärrän sitä, että minkä takia ne kaikki asiat pitää mennä uskonnonomaisessa lässytyksessä, että niin kauan kuin missään laissa ei mitään määrätä, niin jokainen saa tehdä niin kuin haluaa, niin kuin minä tiedän itsekin. Ja sitähän minä olen just sanonut, että multa jos kysellään aina, miksi piästit kalan tai miksi teet näin tai niin, en minä vastaa niihin juuri mitään, koska se homma menee niin, että jokainen tekee niin kuin haluaa.
Ja sitten kun mielipiteitä yhtä paljon kuin persereikiä, niin niistä asioista on turha keskustella. Niin tuota, mitä helvettiä kissa, kun se on tuolla toisella puolella. Onko se kissa? Vittu, kun ei tässä ole zoomia. Niin. Onko se tuolla jo? No on se, perkele. Mitenkä se tuolla on mennyt? Millä saatana sukellusvennellä se on mennyt? Onko se rakentanut sukellusvenne ja mennyt tuo kissa tuonne toiselle puolelle? Voit lähettää Bruno töihin muuten. En tiedä, onko tuo meidän kissa. Ei se näe varmaan tuohon kameraan, kun se tuolla toisella puolella jysyttää joku helvetin kissa. En tiedä kenen kissa on, mutta valaikonen se on. Mutta lopetelepa näihin kuvia ja tunnelmia valmistavuutta Brunon kanssa tuossa töihin lähtöön. Myymäläkoira Bruno. Ei muuta kuin hei hei.